Menikö mutta? Meni sinne vähän. Se nuolee turkistaa sitten Ei nenän kautta, kuin suun kautta. Saman nielu ne menee joka tapauksessa. Kiusaavat kun kissa. Ne antaa sille lääkettä, se on sairas. Tippaat niinku siis, No joo. sen lusikan sinne, niinku vauvaa syöttäisit. Tein lentokone. Noniin. Ei kun ihan oikeesti mä en halua hirveen montaa haavaa. Sinne niinku siis suorillaan. Noin, ja sit vielä. Juna. Sinne vaan kitalakee. Onko vähän pahaa mömmöä? Eiköhän se ole jos voin. Onko temmoista likkua Pikkasen vihaisen näköinen kissa. Voi, oletko hengissä? No.